Ja minulla on ilo toivottaa teidät tänne tervetulleeksi. Minulla on juontaja parinani täällä toisessa reunassa, tohtori Pekka Perttula. Me olemme entisiä työkavereita, joten tunnemme toisemme hyvin ja toivottavasti pystymme luotsaamaan tätä keskustelua niin, että teille on tästä jotakin iloa. Meillä on edessämme tiivis puolitoista tuntia, jossa on ensin 4 puheenjohtajaehdokasta, sitten nippu varapuheenjohtajaehdokkaita ja sitten vielä 2 puoluesihteeriehdokasta keskustelussa. Näin ollen käymme tässä ensin puheenjohtajien kanssa noin tunnin ajan läpi paria teemaa ja sitten menemme eteenpäin. Pekka, ole hyvä. No niin, tervetuloa minunkin puolestani ja kun ehdokkaat. En tiedä montako 10 tilaisuutta teillä on ollut yhdessä, mutta tunnette toistenne ajatukset. Ajateltiin lähteä liikkeelle vähän toisella tavalla nyt. Teillä on edessänne paperi ja toivomme, että kirjoitatte sinne 3 isoa konkreettista poliittista asiaa, joita teidän johdollanne keskusta ryhtyisi ajamaan. Siis 3 isoa konkreettista ja poliittista asiaa. Ja me toivomme tietenkin, että nämä asiat kumpuavat niistä ohjelmista, mikä teillä jokaisella varmaankin on. Sitä hetkiä ajatellen, kun olette keskustan puheenjohtaja, kuka se sitten onkaan. Mutta jotta emme antaisi teidän kirjoittaa rauhassa, niin menemme tietysti keskustelussa muutoin eteenpäin. Ja ne, jotka eivät ole vastausvuorossa, saavat kirjoitella sillä välillä. Sen verran sanottakoon, että lähdemme liikkeelle kuitenkin ne aakkosjärjestyksessä, joten jokaiselle jää aikaa kirjoitella niitä vastauksia. Näin ollen, Timo Kaunisto, mitä erinomaista keskustassa on, että sen puheenjohtajaksi kannattaa pyrkiä? Vai onko tässä kyse vain henkilökohtaisesta vallanhalusta? No, poliitikon pitää aina... Kyllähän poliitikon pitää aina välillä myöskin pyrkiä. Niin kuin hyvin tiedämme, keskustassa on erinomaista se, että se on ainoa liike Suomessa, joka ajaa koko Suomen asiaa. Se on vahva, perinteinen puolue, sillä on tehtävä Suomessa. Ja tällaisena murrosaikana, jossa me nyt elämme, niin mä näen, että keskustalla on erityisen vahva tehtävä. Se pitää löytää itsensä ja sen pitää puolustaa koko Suomen. Siksi olen lähtenyt itse tähän kisan mukaan. Tuomo Puumala. Mitä erinomaista on keskustassa, että keskustan puheenjohtajaksi kannattaa pyrkiä? Kyllä keskustassa erinomaista on ihmiset ja se, että puolue on kansan liike. Ja sellaisena se on minusta vahvin minkäänkin, että se lähtee juurilta ja vie ihmisten viestiä eteenpäin. Minusta puheenjohtajan tehtävä on mahdollistaa. Ja ennen kaikkea siis mahdollistaa se, että jäsenen ääni tulee kuuluville. Ja että keskustan keskeinen muutos voi olla suomalaisessa yhteiskunnassa. Parasta on ihmisen yhteisöllisyys ja sellainen tunne, että meillä on mahdollisuus muuttaa tätä maata. Kuulostaa hirveän hyvältä. Voit heittää puheenvuoron suoraan Juha Sipilälle. Sama kysymys. Mitä erinomaista on keskustassa ja miksi haluat pyrkiä sen puheenjohtajan? Keskustassa on erinomaista aate, jossa korostuu ihmisyys, kestävä talous, realistinen luontosuhde. Siltä pohjalta on helppoa olla keskustalla. Tämä aate on vahva ja se elää tässä päivässä. Ja siellä olevien ihmisten kanssa vuorovaikutuksessa. Paavo Väyrynen, eittämättömällä kokemuksellasi, sinulla on tähän varmaan aika paljon perspektiiviä. Keskusta on maailman paras puolue. Se on enemmän kuin puolue. Se on alkiolaiseen aatteeseen perustuva laaja kansanliike, joka on pelastettava niin, että me kuntavaaleissa ja seuraavissa eduskuntavaaleissa nousemme suurimmaksi ja jälleen tämän maan johtoon. Ja koska tiedän, Paavo, että sinä osaat tämän hyvin, niin lähdetään käänteisessä aakkosjärjestyksessä takaisin tai lämmitellään sen verran vielä, että nyt sinun täytyy vielä kerran kertoa meille kaikille, mitä erinomaista sinussa on, että juuri sinä olisit hyvä keskustan johdossa. Minä olen niin vaatimaton, että minä osaan itseäni lähteä kehumaan. Minun kannattajani ajattelevat, että sillä kokemuksella, jonka olen vuosikymmenten varrella hankkinut, ja sillä kannatuksella, jonka sain presidentinvaaleista,
minulla olisi parhaimmat edellytykset johtaa keskusta menestykseen sekä kuntavaaleissa että eduskuntavaaleissa. Tämä on siis minun kannattajieni näkemys. Juha Sipilä, miten se sujuu sinulta itsesi kehuminen? Se on paljon vaikeampaa kuin tulee Paavolle, mutta kokeillaan. Mä olen meistä vaihtoehdoista se, joka tulee, joka on kannuksensa hankkinut tuolla politiikan ulkopuolella yrittäjänä. Ja olen uusi kasvo ja uskon, että pystyn toimimaan yhdistäjänä uudistajana puolueessa. Ja tuo. Joo, kyllä keskipohjalaisesta perspektiivistä se on vielä paljon vaikeampaa kuin velille tai itsensä keuminen. Mä näen omana vahvuutena tietysti sen, että on kohtuullisen nuori ikä vielä, vaikka tukka on takana, mutta sitten kuitenkin poliittista kokemusta kohtuullisen paljon. 12 vuotta kunnallispolitiikassa hyvinkin eri tasoilla, myös valtakunnan politiikassa. Ja on sillä tavalla, että kansanliikkeen kasvatti oman seuran mies. Uskon, että pystyy lähteä rakentamaan joukkoihin luottamusta ja yhdistämään joukkoja. Siihen on tässä koulutunut valmis siirtämään sen voimaksi sähköksi ja energiaksi jo tulevissa kunnallisvaaleissa. No Timo, miksi sinä olisit hyvä keskustan johdossa? No, väittäisin, että mä olen sellainen sopiva kombinaatio muutakin kuin politiikkaa. Mullakin on vahva tausta muulla kuin politiikassa, mutta myöskin kokemusta politiikasta ja kokemusta keskustasta. Mä tunnen keskustan aatteen ja juuret. Talonpoikana, tämmöisenä uuden ajan talonpoikana, mulla on jalat aika vahvasti siellä savessa, mutta katson kyllä aika kauaksi. Ja uskon, että sillä omalla luonteellani, joka varmaan on särmikäs ja joskus vähän ristiriitainenkin, niin pystyn kuitenkin herättelemään porukkaa ja luomaan sellaista joukkuettelyn fiilistä. Politiikka on pelkkääkin kuin kompromissien tekoa, se on myöskin taistelua ja mä uskon, että mä oon siinä vahva. Hienoa. Nyt tehdään niin, että kerätään nämä teidän paperinne pois. Ja nyt ei enää saa kirjoittaa, aika loppui. Ja nyt toivottavasti pääsemme syventämään näitä teemoja, joista jo äsken tuossa mainitsitte keskustankin kohdalla ja joita kerroitte myöskin omiin ominaisuuksiinne liittyvän. Tilannehan on tällä hetkellä sellainen, että keskusta on mielipidemittausten ja kannatuksenkin kehityksen valossa edelleenkin vahvasti mukana yhteiskunnallisessa keskustelussa. Siksi keskustan puheenjohtajalla pitää olla vastaus Suomen tulevaisuuteen. Miltä meidän maamme näyttää 10 vuoden päästä? Valtio on tällä hetkellä jo velkaantunut. Ja jos sosiaali- ja terveysmenot kasvavat nykyistä vauhtia 10 vuoden päästä, meillä ei enää ole rahaa koulutukseen, sivistykseen, kulttuuriin, jota kuitenkin pidetään laajasti menestymisen perustana. Miten tällainen yhtälö ratkaistaan? Katsotaan, löytyykö teidän vastauksistanne tähän jotakin konkreettista. Timo on kirjoittanut tänne uusi työ, vihreä talous. Hajautettu yhteiskunta ja vahvempi valtio. Tähän itse asiassa ennen kuin menemme näihin teemoihin pitemmälle, niin haluaisin tuolle historioitsija tohtori Pertulalle antaa myöskin tähän vähän luotaavan puheenvuoron. Niin mä en tiedä, että voiko tässä vaiheessa vielä paljon luodata, koska kuunnellaan näitä vastauksia, niin tiedetään sitten siitä, että löytyykö historiasta esimerkkejä ja palataan vielä ihan niihin perusjuurille, mutta Pirkko äsken puhuit siitä, mitä oli tuossa Timon paperissa, niin otanpa täältä nyt sitten vaikka Juhan paperi, mitä täällä on, ja annetaan sitten henkilöiden itsensäkin puhua. Juha on todennut 3 asiaa, muistakaa siis toimeksianto oli konkreettista, poliittista ja isoa kysymystä, ja Juhalla on hajautettu yhdyskunta, yhteiskunta, joo, et ottaa sinusta pois. Hajautettu yhteiskunta keskitetyn sijaan, kakkosena on kotimainen uusiutuva energia ja kolmantena on syrjäytyneiden nuorten saaminen mukaan yhteiskuntaan ja työnteko kannattavaksi. Tässä oli näitä näkemyksiä. Lähdetäänkö purkamaan ja haluatteko täsmentää, tai haluatte varmaan täsmentää, eli
Aloitetaan sieltä Juhasta, kun nuo ovat nyt tuoreempana, niin oliko tämä nyt konkreettista? Tuetko Pekka uudelleen vielä ne Juhan? Joo, siis Juhalla oli hajautettu yhteiskunta, keskitetyn sijaan kotimainen uusiutuva energia ja syrjäytyneiden nuorten saaminen mukaan yhteiskuntaan työnteko kannattavaksi. Oliko tämä konkreettista? Oli. Osalle on selvää, minulle ei. Mitä tämä tarkoittaa? No, Juha täsmentää. Mä haluan olla rakentamassa hajautettua yhteiskuntaa, joka perustuu alueiden luontaisiin elinvoimatekijöihin, ja niihin perustuen lähdetään rakentamaan sitten mahdollisuus asua ja elää siellä, missä kukin haluaa. Anteeksi Juha, mutta miten se käytännössä tehdään? Mitä se tarkoittaa käytännössä? Se tarkoittaa käytännössä sitä, että me käännetään tämmöinen vanha surkuttava aluepolitiikka positiiviseksi ja lähdetään hakemaan niiden alueiden luontaisia elinvoimatekijöitä. Jossakin se on kaivosteollisuus, jossakin metsätalous, jossakin matkailu ja niin edespäin. Eli lähdetään hakemaan niitä luontaisia tekijöitä, joihin se uusi työ voi perustua sillä alueella. Kuka ne löytää? Onko se keskuspiirin toiminnanjohtaja vai onko se ELY- tai AMI-keskuksen johtaja vai onko se jonkun vielä säilyvän kunnanjohtaja? Näillä kaikilla voi olla siinä oma merkityksensä, mutta erityisesti paikalliset ihmiset. Täältä niitä ei voi me ohjeistaa ja sanella, mutta tukea voidaan. Paikallisten ihmisten täytyy löytää ne omat tuontaiset elinvoimatekijänsä. Hyvä. Annetaanpa muille puheenvuoro. Otetaanko Paavo vai Tuomo seuraavaksi? Paavo, ole hyvä. Eli sulla on se Paavon paperi, luepa mitä Paavo on kirjoittanut. Täällä lukee hajautus. Samoja sanoja. Tasa-arvo, toiminta nuorten syrjäytymistä vastaan, yhteiskunnan eheyttäminen. Luuttaisitteko te toisinaan? Totta kai. Me olemme niin samaa mieltä. Meillä oli kuitenkin Juhan kanssa yksi ero. Minä korostin tasa-arvoa ja hän uusiutuvaa energiaa. Että siinä tuli jonkinlainen ero prioriteeteissa ehkä esiin. Hyvä. Mutta mitä tämä tasa-arvo sitten tarkoittaa? Miten sitä toteutetaan käytännössä? Sitä pitää toteuttaa monella tavalla, maailmanlaajuisesti ja myös meillä Suomessa. Sukupuolikiintiöt? No minä en ole kiintiömies, mutta kannatan kyllä kovasti tasa-arvoa. Kyllä minä tässä ajattelen enemmän sitä, että suurituloiset ja pienituloiset väliset erot ovat liian suuret. Ja tämä on myöskin ympäristökysymys, se kysymys, joka liittyy kestävään kehitykseen, sillä ne, joilla on yllin kyllin ja vähän liikaakin rahaa tuhlaavat sitä tavalla, joka vahingoittaa ympäristöä. Pienituloinen ihminen elää hyvin luonnonmukaisesti ja ympäristörasitus on tämän vuoksi pieni. On siis hyvin vahvat perusteet monella tavalla siihen, että me teemme kaikkemme tuloerojen kaventamiseksi. Ja mitä pidemmälle tulevaisuuteen katsotaan ja otetaan huomioon myös maailmanlaajuiset näkökulmat, niin sitä polttavammaksi tämä asia. Pitäisikö meidän oikeastaan seuraavaksi siirtyä tuonne? Otetaan Tuomo. Tuomolla on täällä kolme ahkeruustakuu, jota on sitten täsmennetty. Sosiaalinen oikeudenmukaisuus, työnteko kannattavaksi ja sitten ilmeisesti perusturvasta puhutaan, käsiala on vähän epäselvä. Kakkoskohta on kolmannen tien ohjelma, koko Suomen vahva kehitysohjelma ja luonnonvarat käyttöön. Ja kolmantena ylisukupolvinen ajattelu, vastuullinen ajattelu ja taloudenpito. Siinä oli ainakin 9 kohtaa. Ei joo, siinä oli suuria linjoja, mutta voitko täsmentää, koska toimeksianto oli konkreettisia, isoja poliittisia kysymyksiä. Kyllä. Ahkeruustakuu tarkoittaa siis sitä, että meillä on nyt semmoinen perusturvajärjestelmä, jossa on vahva kokemus siitä, että alhaalla, siellä missä luukut on pantu kiinni, niin vesi kyllä valuu sisälle. Eli meidän pitää tehdä tästä perusturvajärjestelmästä sen kaltainen, että yhden etuisuuden lisääminen ei ole aina toisesta etuisuudesta pois. Ja toisaalta siitä pitää tehdä semmoinen, että voidaan parantaa myös perusturvaa, eikä aina niin, että kun korotetaan perusturvaa eurolla, se korottaa ansiosidonnaista turvaa 2 eurolla. Eli vahva perusturvaremontti niin, että rahat menee byrokratian sijasta ihmisille. Tarkoittaako tämä kansalaispalkkaa? Ei, se tarkoittaa ahkeruustakuuta. Kansalaispalkassa se ongelma on se, että työnteko ei välttämättä ole kaikissa tilanteissa kannattavaa. Ja siinä mun malli vähän poikkeaa
tästä. Eli nythän on loppuja, missä esimerkiksi pitkäaikaistyöttömälle ihmiselle, jotka muuten on niitä tämän päivän maattomia ja torppareita, jotka asuu sekä maalla että kaupungissa, ei ole kannattavaa vastaanottaa lyhytaikaista työsuhdetta. Se on erittäin iso ongelma. Meidän pitää saada voimavaraa käyttöön ja saada sitä kautta tämä yhteiskunta eheämmäksi ja tasa-arvoisemmaksi. Tarkoittaako tuo konkreettisesti lainsäädäntötoimia? Sehän tarkoittaa erittäin ison työn aloittamista, jota varmasti monivoima tulee vastustamaan. Meillä oli yritystä siihen tämän satakomitean muodossa, mutta se jäi vielä vähän yritykseksi, että tämä pitäisi vielä maata. Timo Kaunisto, sinulla oli samoja asioita kuin tässä on jo mainittu. Uusi työ, vihreä talous, hajautettu yhteiskunta ja sitten sinulla lukee täällä vahvempi valtio. Siis lisää valtion ohjausta, valtionosuudet korvamerkityiksi työkuntiin. Älä mene ihan noin pitkälle. Mä lähden ihan alkiolaisesta perusperiaatteesta liikkeelle korostamalla työtä ja omaa vastuuta. Maailman ja Suomen suuret ongelmat, ne kietoutuu kaikki samojen aiheiden ympärille. Miten ratkaistaan ilmastonmuutos, raaka-aineiden loppuminen, maailman nälkä ja työn siirtyminen pois teollisuusmaista? Ja vastaus siihen ei ole tämä sinipunahellimä gründeritalous, jolla pyritään rakentamaan kivitaloja, suuriin kaupunkiin ja keskittämään väestöä siihen. Vaan meidän pitää hajauttaa yhteiskuntaa ja muodostaa ihan oikeasti vihreä talouden varaan uusia työpaikkoja. Olen laskenut, että siinä pystyy hyvinkin syntymään 100-200 000 uutta työpaikkaa. Ja jotta ne pystyvät syntymään, me tarvitsemme sitä vahvempaa valtiota ihan oikeasti myöskin ohjailemaan sitä työllisyyttä ja luomaan sitä riskipanosta, johon nämä työpaikat syntyy. Työn kautta syntyy hyvinvointi ja sitä mä haluan korostaa. Oikeastaan otan tästä kopin ja kysymys teille kaikille. Kaikki korosti vihreyttä, luonnonvaroja. Millä tavalla keskusta nyt teidän mielestä erottuu vihreistä? Miksi täällä Helsingissä kannattaa äänestää keskustalaista vihreää liikettä? Aloitetaan taas, sanoisin, kunniapuheenjohtaja Paavo Väyrysestä, joka on harrastanut asiaa pitkän aikaa. Niin. Ero on siinä, että vihreä liitto edustaa cityvihreyttä, joka on käytännön elämästä ja luonnosta vieraantunutta ajattelua, jonka mukaan esimerkiksi maaseutu pitäisi tyhjentää ja ihmiset siirtää kivikyliin rautateiden varsiin. Tämä on kuulemma ilmastonmuutoksen ja kestävän kehityksen kannalta tarpeellista, mutta näinhän ei ole, vaan päinvastoin. Meidän pitää rakentaa hajautettua yhteiskuntaa, huolehtia siitä, että meillä on elämä maaseutu ja elinvoimaiset maakunnat pitää välttää liian voimakasta työpaikkojen ja väestön keskittymistä kaupunkiin. Keskusta edustaa kestävää kehitystä, luonnontaloudellisesti kestävää kehitystä. Cityvihreät ovat cityvihreitä ja tätä kestävän kehityksen ajattelua täällä Helsingin seudullakin ihmiset laajalti kannattavat. Sitä meidän täytyy rohkeasti ajaa. Niin, kyllähän isoin ero on tietenkin siinä, että muistaa tietenkin, että vihreissäkin on eri tavalla ajattelevia ihmisiä, erilaisia painotuksia, että ei voi ajatella yhteen koko vihreän kohdalla. Mutta kyllä iso ero menee siinä, että me ei ajatella niin, että luonto olisi ikään kuin museo, että sitä voisi lasipuvun alta ihailla, että tuolla se on kaunis yhteinen luontomme, vaan että ihminen voisi ottaa sieltä leipänsä kestävällä tavalla, käyttää sitä, minkä päällä me ollaan. Eli esimerkiksi kaivannaisteollisuutta, metsiä, joiden ympäröimänä koko Suomen maa on kestävällä tavalla käyttöä. Se on vihreitä ajattelua ja minun mielestäni myöskin tulevaisuutta. Luonto ei ole mikään reservaatti, vaan se on semmoinen, missä ihminen voi elää sopusoinnossa ja hankkia sieltä elantonsa. Se on minusta kestävä ja keskeinen ero. Syvän vihreänä ja sitten nykyvihreänä politiikan välillä. Tehdäänkö niin, että annetaan Juhalle ja sitten talonpoikaisvihreä ja Timo saa viimeiset puheenvuoron. Olen tämän eron kiteyttänyt sillä tavalla, että meidän luontosuhde on realistinen ja vihreiden luontosuhde on idealistinen. Tämä on tietenkin vähän kärjistystä, mutta näin sen kuvaisin. Mitä se realistinen luontosuhde tarkoittaa? Se tarkoittaa toisaalta sitä, että me hyväksytään nämä isot muutokset, ruoka, vesi, energia ja ilmastonmuutoksen vaikutukset luontoon ja että meidän pitää toimia niiden eteen. Mutta samanaikaisesti me nähdään siellä suuri mahdollisuus tehdä sieltä ne 200 000 uutta työpaikkaa vihreän talouden alueella. Saksassa vihreä talous työllistää jo 2 miljoonaa ihmistä. Meillä ei ole epärealistista tavoitella 200 000 uutta työpaikkaa. Bioenergiasta,
me voidaan tehdä oljesta etanolia. Meillä löytyy puulle monia uusia käyttömahdollisuuksia, kun meillä on kokonaan hyödyntämättä. Tehdään siitä biohajoavia muoveja, kankaiden raaka-aineita, syöpälääkkeitä, niin edespäin. Meillä on paljon hyödyntämättömiä mahdollisuuksia Suomessa. Ja tässä on ehkä ne ero. Ehkä semmoinen konkreettinen ero vielä on se, että me nähdään myöskin turve, ainakin minä näen turpeen uusiutuvana energian hitaasti uusiutuvana luonnonvarana ja käyttäisin sitä paljon mieluummin kuin kivihiiltä. Timo. Joo, mä en joudut tutustumaan tuohon vihreiseen ajatteluun eikä joka päivä, mutta itse asiassa ei ole huono tilanne siinä mielessä, että pääsee hyvään väittelyyn. Itse asiassa vihreillä, niin kuin sulla tässä toi esille, niin meillä on hyvin paljon yhteistä juuri tällä uusiutuvan energiapolitiikan alueella ja siinä meillä on paljon mielestäni yhteisiä intressejä hoitaa heidän kanssaan Suomeen vihreää taloutta. Mutta se harha, mikä vihreillä on se, että on menee aivan liian syvällä ja aivan liian helposti tähän yhteiskuntarakenteen eheyttämiseen. Ja vieläpä niin, että se pitää tapahtua rautateiden avulla. Ja Suomi on erilainen maa. Suomea ei voida voittaa pelkästään muutaman taajaman ja muutaman kaupunkiseudun varaan. Ja myöskin heillä on harhainen käsitys siitä, miten esimerkiksi liikenne ilmastopäästöihin vaikuttaa. Heidän pitäisi reivata sitä omaa politiikkaansa tähän siihen suuntaan, että Osmo Soininvaarakin on siellä sisäisesti kritiikkiä esittänyt. Ja oikeastaan siinä tullaan kyllä keskustalaisille linjoille. Eli mä näen, että meillä on siinä paljonkin yhteistä, mutta eroja löytyy juuri näistä valvonnan asioista. Tässä täytyy vielä kysyä sellaista, edelleenkin kaivaa sitä konkretiaa teiltä, että mitä tekemistä keskustalla sitten voi olla? Teillä kaikilla oli selvästi sama ajatus siinä, että mihin pitää pyrkiä ja mihin pitää Suomea kehittää, mutta keskusta on kuitenkin vain yksi poliittisista liikkeistä. Mitä keskusta ja sen puheenjohtaja voi oikeasti tehdä, jotta tuo teidän kaikkien aika pitkälle samalla tavalla hellimä ajatus menisi eteenpäin? Kyllä, ja kysymys vielä, että kenen kanssa, minkä puolueen kanssa tai minkä puolueen kanssa tekisitte? Lähdetäänkin liikkeelle nyt Juha, jotta sinun pitää saada aloittaa. Ja sitten mennään tästä näin. No, Timo ei saa mutta joskus näin käy Timolla. Viimeinen sana on hyvä sana. Kyllä. Juha. No, hyvä esimerkki on tältä päivältä. Tulevaisuusvaliokunnassa tehtiin aloite nettomittaroinnista, nettolaskutuksista, joka helpottaisi tämmöisen hajautetun energian käyttöönottoa. Ja siinä aktiivisimmat toimijat on ollut meidän keskustaryhmän lisäksi vihreiden edustaja Oras Tynkkynen, joka on ollut hyvin aktiivinen toimija siinä. Että mä luulen, että näitä alueita on hirveän helppo löytää sitten kuitenkin yhteistäkin vihreiden kanssa. Mitä semmoinen nettomittarointi tarkoittaa? Onko se niin kuin sama kuin henkilökohtainen toi vesimittari tai jotain tällaista? No vähän samanlainen kuin vesimittari, mutta se on sähkömittari, jossa tuotat siellä kotona se tuulimyllyllä tai aurinkopaneelilla sähköä, niin se pyörittää välillä sitä mittaria väärin päin, eli silloin kun sä tuotat sinne verkkoon, se pyörii toisin päin, ja silloin kun sä otat sieltä verkosta, se pyörii toisin päin, ja sä maksat vain sen erotuksesi. Tässä lyhyesti. Hyvä. Tuo. Niin, miten tämmöinen näin iso yhteiskunnallinen muutos saadaan aikaiseksi, sehän oli kysymys. Ei siihen ole mitään muuta tietä kuin se, että me palataan suurimmaksi puolueeksi tässä maassa. Ja sitten kun lähdetään hallitusohjelmaa ja neuvottelua siitä käymään, niin kyllä näiden pitää olla meidän erittäin vahvoja prioriteetteja ja asioita, joita me pidetään esillä ja joista me pidetään kiinni, kun ohjelmaa tehdään. Siis nythän ei haeta mitään yksittäistä asiaa, vaan koko suomalaisen suunnan muuttumista ja muuttamista tämmöisen kolmannen tien kohtuullisen ja kohtuullisuuden ajatuksen mukaan. Kolmatta tietä sen puolesta, että Suomessa tosiaan lähtisi ajatus siitä, että otettaisiin luonnonvarat käyttöön kestävällä tavalla ja ajatella niin, että se hyödyttäisi ihan samalla tavalla niin maaseudulla kuin kaupungeissakin. Tähän meidän pitää tietysti kutsua joukkoja ja tehdä semmoinen ohjelma, jossa nämä asiat on vahvasti esillä. Mutta se edellyttää, että me saadaan kansalaisilta luottamusta. Sitä tietenkin pitää lähteä. Tämä on tietenkin se iso asia tässä taustalla. Niin, Tuomo minusta sanoi sen asian ytimen. Jo kymmenien vuosien ajan suomalaisen yhteiskunnan ideologinen vedenjakaja on ollut suhtautuminen keskittämiseen. Sosiaalidemokraatit, kokoomus ja sitivihreät pyrkivät rakentamaan keskittynyttä yhteiskuntaa. Kun nämä voimat ovat samassa hallituksessa, niin silloin mennään voimakkaasti väärään suuntaan. Keskustan täytyy nopeasti nousta ykköseksi jo kuntavaaleissa, että saadaan torjutuksi kuntauudistus. Seuraavissa eduskuntavaaleissa meidän pitää olla ykkönen, että saadaan sinipunan taivaalla siihen katkeamaan.
Kun keskusta pääsee hallitukseen, niin syntyy tasapainoisempi kokonaisuus. Jos keskusta on johtava hallituspuolue, niin silloin meillä on mahdollisuudet kääntää tätä kehityksen suuntaa luonnon ja ihmisen kannalta kestävämpään suuntaan. Suomihan on demokratia, jota ei hallitse yksi puolue, tai historiassa ei ole hallinnut yksi puolue, eikä myöskään tämmöinen blokkipolitiikka ole meillä menestynyt. Enkä ainakaan vielä näe sille menestymisen mahdollisuuksia tässä ajassa. Mutta sen sijaan puolueiden välillä on yhteisiä linjauksia ja yhteisiä tavoitteita, joista löytyy kyllä niitä yhteistyökumppaneita. Sitten kun sitä omaa luottamusta ja omaa vaihtoehtoa on tarjottu, että yhden niihin arvioihin siitä, että kyllähän keskusta tietysti pitää omilla toimillaan saavuttaa ykkössijan ja palata siihen asemaan, missä me olemme olleet. Ja sen jälkeen etsiä niitä sopivia yhteistyökumppaneita. Itse mä näen niin, että niistä teemoista, joita itse olen pitänyt esillä, niin helpointa on rakentaa yhteistyötä sosiaalidemokraattien ja vihreiden kanssa. Miksei kokoomuksenkin kanssa, mutta kyllä kokoomuksen tämän päivän politiikka on äärettömän kovaa keskittämispolitiikkaa ja suurkaupunkipolitiikkaa, ja mä näen kyllä perusteellisen kovan vastarinnan sen suhteen, miten siihen voitaisiin suhtautua. Myöskin perussuomalaisissa on mielestäni ihan hyviä poliittisia linjauksia, mutta niin kauan kuin siellä ei tehdä selvää pesäeroa tähän sisäiseen, koska nyt sanon Suomen sisulaiseen siipeen, niin minun on hyvin vaikea tehdä perussuomalaisten kanssa yhteistyötä. Tässä tuli hienoja ajatuksia. Oikeastaan ainoa konkreettisuus, mikä minulle jäi mieleen, oli tuo Juha Sipilän mittari, mikä sähkö, ei kun mittari se nyt olikaan. Mutta jännityksellä odotan, mitä se konkreettia sitten on, mutta se tästä tuli selvästi esiin, että edelleenkin nähdään asia niin, että suomalaista yhteiskuntaa voidaan viedä eteenpäin ainoastaan poliittisin liikkein yhdessä toimien. Ja se on tietysti hyvä asia ja sitä työtä kukin tekee omalla sarallaan. Näistä konkretiahakuisuudesta ja teidän ohjelmiinne sisältyvistä ajatuksista mennään hieman filosofisempaan puoleen. Joo. Lähdetään kysymään vähän samoja asioita, mitä nyt on sivuttu, mutta toisella otteella. Eli 80-luvulla, kun puoluetoimistossa tein hommia, niin siellä aika paljon pohdittiin sitä, että mikä maailmassa muuttuu, mikä ajassa muuttuu. Puhuttiin niistä ilmiöistä, jotka ehkä ei vielä näy, mutta jotka poliittisen johtajan pitää tunnistaa, tarttua niihin ja tehdä niistä puolueensa asia. Nyt, kun te pyritte poliittisiksi johtajiksi, Suomen pääministeriksi, niin kertokaa nyt, mikä on se ajassa oleva ajatus. Vielä ehkä vähän tunnistamaton, mihin teidän voimalla, teidän johdolla keskusta tarttuisi, johon kansalaiset heti kokee, että nyt keskusta on sillä asialla, millä pitää olla. Mä voin ottaa joku esimerkin. Aikanaan sodan jälkeen oli lakikirjaa ja Raamattu, johon maalaisliitto nojasi. Se oli yksi. Sitten on ollut perinteiset tunnukset isänmaa, koti ja uskonto. Ja sitten ehkä sellainen konkreettinen, en tiedä olisiko se kirkon mielestä ollut konkreettinen, mutta aikanaan oli tunnus kunnallisvaaleissa kylä eläväksi, kaupunki kotoisaksi, joka kuitenkin piti sisällään joitain tiettyjä tunnelmia ajassa. Mikä on siis omassa ajassamme oleva vielä tunnistamaton muutos, johon keskustan puheenjohtajana tartutte ja viette keskustan sen voimalla suurimmaksi? Oletko se tullut sanoa loppuun? Anteeksi, Pekka, haetko sä nyt jotakin semmoisia niin kuin heikkoja signaaleja? Joo, siis sen siis tyyppisiä signaaleja. Siis tällä hetkellä olevia asioita vai 5 vai 10 vuoden päästä? Semmoisia, sanotaan niin, että jos tulee se keskustan 10-15 vuoden hanke, siis vielä heikko signaali, joka pitää tunnistaa. Tuomo, ja mennään sitten vaikka Paavo, Timo, Juha. Mä otan muutaman esimerkin. Ensimmäinen on se, että mä luulen, että tämä länsimainen elintaso ja elämäntaso on saavuttanut kohtuullisen korkean tason. Eli tulevaisuudessa Suomessa tavaravuoret ei voi enää kasvaa kovin paljon, vaan nyt ihmisen pitäisi kasvaa, toisesta välittämisen pitäisi kasvaa, sivistyksen pitäisi kasvaa, yhteisöllisyyden pitäisi kasvaa, toisesta huolehtimisen pitäisi kasvaa. Eli väitän, että meidän tuleva kasvu, niin se pohjautuu myös tälle. Eli ei riitä, että PKT-käppyrät sojottaa ylöspäin, jotka mittaa myös aseiden ostamista tai
tai alkoholin kulutusta, vaan tulevaisuuden kasvu täytyy olla vahvemmalla pohjalla. Ja siitä juontaisi siitä yhteisöllisyydestä, uuden yhteisöllisyyden tulemisesta ja toisesta välittämisen tulemisesta. Sitten jos saattaa toisen esimerkin, kun innostuin, niin lyhyesti jo. Työelämähän on valtavassa murroksessa Suomessa. Siitä tulee tulevaisuudessa entistä enemmän ajasta ja paikasta riippumatonta, niin luulen. Eli etätyömahdollisuudet, ne on tulevaisuudessa ihan toista luokkaa kuin tänä päivänä. Työtä ei tehdä enää ajassa ja paikassa, vaan sitä voi tehdä periaatteessa missä tahansa etätyönä virtuaalisesti. Ja se tarjoaa kyllä koko Suomelle ja sen kehittämiselle valtavan suuria mahdollisuuksia. On paljon muitakin siitä. Mutta ne toisista järjestäminen on. Kaksi vaan. Anteeksi, mä haluan vielä kysyä tähän sitä, että miten tämä toisista välittäminen, jos olet keskustan puheenjohtaja, niin edelleenkin haen sitä keskustan mahdollisuutta toimia siinä asiassa. Tarkoittaako se, että me kaikki keskustalaiset järjestämme opintopiirejä, joissa meille opetetaan, että huomioi lähimmäisesi ja olkaa yhteisöllisiä ja älä jätä kaveria yksin, vai mitä se on? Kyllä Pirkko voisi vähän semmoisen opintopiirin pyörällä pystyä, niin voisi mitään sitä vastaan. Mutta se tarkoittaa tietysti sitä, että tuetaan kodin kasvatustehtävää. Sitten kouluissakin, jos jotain uutta pitäisi hakea, niin kyllä se olisi tämmöinen niin kuin ihmisenä kasvaminen ja sen sisään ajaminen kaikkiin eri oppiaineisiin. Musta ihmisyys ei ole kovinkaan huono oppiaine, mutta koulu voi vaan tukea sitä kodin kasvatustehtävää. Sitten se tarkoittaa sitä, että panostetaan sivistykseen ylipäätänsä. Ei leikata eikä keskitetä koulutusta, vaan antaa kaikille koulutukseen mahdollisuus. Lupaan olla jankuttamatta kovin pitkään, mutta sanoit, että panostetaan kotien kasvatustyöhön. Mitä se tarkoittaa käytännössä? Onko se lisää neuvolakäyntejä, lisää neuvola-aikoja? Mistä ne neuvolan tälit sitten löytyvät, jotka ovat, vai onko se jotain muuta? Se tarkoittaa esimerkiksi sitä, että palautetaan koko Suomen kunnallinen kotiapujärjestelmä, joka on yksi pahimpia virheitä, mitä suomalaisessa yhteiskunnassa on tehty 90-luvun alussa. Ajettiin tämä matalan kynnyksen palvelumuoto alas. Nythän kodinhoitaja on tosi vaikea saada. Onneksi tänään taisi olla Hesarissa juttua, että sitä vielä saa, mutta se on kuitenkin monesti kiven alla ja kiven takana. Sitä se esimerkiksi tarkoittaa, että voitaisiin tukea koteja. Tämä minä ymmärsin. Jos minut valitaan puolueen puheenjohtajaksi, kokoan parhaimmat asiantuntijat rakentamaan Suomelle sellaista tulevaisuusohjelmaa, jolla Suomi asetetaan maailmanlaajuiseen ja eurooppalaiseen yhteyteen, siis ihmiskuntapolitiikka, eurooppapolitiikka, Suomen oma talous- ja yhteiskuntapolitiikka. Jonkinlaisena esikuvana voi olla 60 vuoden takainen pääministeri Urho Kekkosen kirja Onko maallamme malttia vaurastua? Jotain samankaltaista Suomen tulevaisuuden rakentamiseen liittyvää työtä nyt tarvitaan. Meidän suurin ongelmahan tällä hetkellä ei ole näissä julkisen talouden kestävyysvajeissa, vaan siinä, että kauppatase ja vaihtotase ovat kääntyneet alijäämäisiksi. Me olemme koko ajan menettäneet kilpailukykyämme. Tämä kauppatase ja vaihtotase heikkeneminen on jo pitkän aikavälin trendi, ja se näyttää jatkuvan. Meillä esimerkiksi metsäteollisuus on vähentänyt kapasiteettia ja vähentänyt puun käyttöä, kun meidän pitäisi kansantalouden pohjan vahvistamiseksi saada huomattavasti laajennetuksi ja monipuolistetuksi metsäteollisuutta. Miten se onnistuu, kun kilpailukyky tällä hetkellä on niin heikko? Tämän tyyppisiä aineksia tähän ohjelmaan. Voitko Paavo sanoa muutamia henkilöitä, jotka olisivat tässä sinun työryhmässäsi mukana? Niitä löytyy sekä maailmanlaajuiselta tasolta Euroopasta että Suomesta. Meillähän on hyvin paljon ensinnäkin keskustalaisia talousasiantuntijoita, mutta minä en rajoittuisi tässä keskustalaisiin, vaan haluaisin ottaa kaikki parhaimmat asiantuntijat, eri etujärjestöjen johtajat, käydä siis perusteellisia keskusteluja, luoda sen ohjelman. Minun ambitioni on tehdä maailman paras puolueohjelma keskustalle parhaimpien asiantuntijoiden kanssa, joita käytettävissä on. Hyvä. Timo. Joo, mä en ole ekonomia vihan sanaa brändi, mutta käytän sitä silti. Eli mun mielestä keskustalainen brändi ja mistä meidät tunnetaan on maakunnat. Olemme maakuntien, hajautetun yhteiskunnan ja laajan Suomen puolesta puhuja. Ja vaikka se tuntuu jankutukselta ja kerron nyt jotain konkreettista, sanon Pirkko kohta, niin sanon kuitenkin, että tämä vaatii vaan sen asian jankuttamista ja myöskin kirkastamista, millä teemoilla mennään ja minkälaisilla asioilla. Esimerkiksi maakuntahallinnon suhteen. Mä kannatan sieltä esimerkiksi
suoria vaaleja ja sitä kautta laajempia kokonaisuuksia, esimerkiksi terveydenhuoltopalveluihin ja niin edespäin. Mutta sen lisäksi mä nostaisin kyllä saman asian kuin tuo Tuomokin, eli tämä yhteisöllisyyden rakentaminen, mutta minusta suomalainen yhteiskunta pitäisi rakentaa kokonaan alhaalta uudestaan. Ja se tarkoittaa silloin, että meille erityisesti annettaisiin kolmannelle sektorille, yhteisöille, erilaisille yhdistyksille ihan uusia tehtäviä ja myöskin pelivälineitä niiden toteuttamiseen. Meillä on syntynyt jo tämän tyyppistä toimintaa, eikä tämä tapahdu pelkästään maaseudulla, vaan olen todella tyytyväinen, että esimerkiksi Helsingissä on syntynyt tällainen, Lauttasaaressa on ollut tätä toimintaa pitkään, olen huomannut, että Töölöliike on vahvistunut, tämän tyyppistä toimintaa on ollut. Että minusta tällainen kylien Suomi voisi rakentua laajemminkin tämmöisen yhteisöperiaatteen ympärille, mutta se vaatii myöskin valtion ja yhteiskunnan julkista tukea ja kasvupanosta sille. Eli vähintäänpä lisää rahaa? No ei siinä rahiksen rahat riitä, että kyllä siinä tarvitaan vähän pätäkkää varuusiltakin, että saadaan se homma pyörimään, mutta oikeasti tämä pitää rakentaa niin kuin ihan uudelta periaatteelta, mutta siinä on 2010-luvun suuri tehtävä. Anteeksi, Pekka, haluaisin. Niin, olin vaan sanomassa, että Sukselainen olisi ollut oikein tyytyväinen tuohon puheenvuoroon. Kyllä tämmöinen kylien Suomi, niin se on se yhteisöllisyyttä. Vielä kun äsken kysyin, että mikä on se signaali, niin kuin tunnistamaton, niin nämä olivat vähän tunnistettuja asioita. Onko joku sellainen, joka sieltä vielä on tunnistamaton? No niin, se on tunnistanut. Kaikki ei ole tunnistaneet vielä sitä. Mä en ole vielä tyytyväinen siihen, että meillä on Töölöliike. Mä haluan, että meillä on myöskin Varissuoliike tai joku muu vastaava. Suuria asioita on joka tapauksessa ne, jotka liittyvät ilmastonmuutokseen, nälkään, raaka-aineiden loppumiseen. Ja miten ne ongelmat ratkaistaan? Ne ovat paikallisia ratkaisuja, eivätkä pelkästään globaaleja ratkaisuja. Meillä on avaimet käsissä niissä. Ja sitten Juha. Joo, näitä heikkoja signaaleja. Mä uskon, että työn tekemisen arvostus palaa. Ja mä uskon, että siellä nousee juuri nämä kolme isoa globaalia asiaa. Ruoka, vesi, energia. Sieltä löytyy se uusi työ. Sitten mä uskon, että tämmöinen kohtuullinen ekonomian ajattelu palaa taas vallalle ja kohtuullinen ekonomiassa se keskeisin asia on pitkäjänteinen toiminta. Sitten uskon myöskin, että arvojohtaminen palaa laajasti sanotaanko muotiin tai ismiksi. Johdetaan arvopohjaan perustuen ja tehdään sieltä päätöksiä. Ja sitten mä uskon, että yksilöllisyyden ylikorostamisesta mennään yhteisöllisyyteen. Nämä hyvinkäänkin viime päivien tapahtumat korottaa ja puhutaan oikeastaan sen yhteisöllisyyden puutetta. Ja kun me puhutaan nuorten syrjäytymisestä, niin me mitataan sitä myöskin rahassa sillä tavalla, että yksi syrjäytynyt nuori maksaa noin 1 000 000 euroa yhteiskunnalle ja työtä tekevä suurin piirtein tuottaa työuransa aikana 1 000 000 euroa. Mä kuulin yhden tarinan tuolta kotipaikkakunnalta, niin jossa henkilö oli ottanut Etelä-Suomesta tämmöisen syrjäytyneen nuoren sinne kouluun ja sai sen tuota takaisin, tavallaan niin kuin rakastettua takaisin elämän piirin ja hän sai otteen jälleen elämästä. Mä totesin tälle henkilölle, että tajuatko mitä sä olet tehnyt? Sä olet tällä teolla tehnyt yhtä paljon kuin koko työurasi aikana. Ja mä kuulin, että tämä nuori mies on nyt naimisissa ja töissä ja hänellä on perhe. Ja hän, tää yhden naisen teko nosti hänet täältä syrjäytymisen polulta pois. Ja meidän pitäisi nostaa näitä esille sillä tavalla, että yhteisö välittää ja yhteisö huolehtii. Kommentti Kaudesta. Joo, tuli hyvä tuo Juhan esimerkki. Musta niin kun puhutaan yksilön vapaudesta ja liberalismista, termi kuuluu, niin siinä on ehkä käsitetty väärin, mitä liberaalisuus on, eli ymmärretään helposti, että se on sitä, että mä saan tehdä ihan mitä haluan, ja mulle ei ole mitään vastuuta, ja mulle teki kaikki. Eli varmaan se suuri trendi, mitä Pekkakin peräsi tässä asiassa, on juuri se, että liberaalin ajattelutapaan sisältyy oikeus toteuttaa itseään, mutta myöskin vastuullinen toiminta, itsensä huolehtimisesta, ja sellainen oma vastuu, mitä tässäkin keskustelussa on tulossa. Joo, tämä Juhan esille ottama esimerkki on hyvin paljon puhuva. Yhdyn Juhan ajatukseen myöskin siinä, että yhteisöllisyyden korostuminen tulevaisuudessa on varmasti
yksi tällainen suunta, johon ollaan tulossa ja johon suuntaan on kuljettava. Itse otin tämän maailmanlaajuisen näkökulman, niin siinä ajattelen sitä, että globalisaatio, Euroopan yhdentyminen ovat muuttamassa meidän kansainvälistä toimintaympäristöämme erittäin nopeasti. Ja miten pieni Suomi selviytyy tässä uudessa ympäristössä, se on se suuri kysymys. Ja tähän minun mielestäni meidän täytyy tulevina vuosina vahvasti paneutua. Ihmiskuntapolitiikkaan, Eurooppa-politiikkaan, Suomen oman tulevaisuuden rakentamiseen tässä laajemmassa kansainvälisessä yhteydessä. Vielä tuosta yhteisöllisyydestä ja syrjäytymisestä kovasin sen keskustelun. Sitä on itse asiassa ihan uutta tietoa. Se ei ole enää 1 000 000 euroa, vaan se on huomattavasti enemmän. Uusimmat arviot liikkuu jo 1,3–1,6 miljoonassa eurossa. Ja siihen on jo laskettu sitten mukaan myös työpanoksen menettäminen. Eli sehän tulee erilaisena kierteenä, joka lähtee sairaalakoulusta ja tuota, jos on huostaanotto ja muuta, josta jo kertyy lähelle sitä 1 000 000. Ja sitten siitä todella vielä jää tämä työpanos puuttumaan. Mulla jäi tämä Pirkon konkreettivaihe päälle, niin halusin ottaa sen verran vielä kantaa, että tämä on hieno juttu, tämä yhteiskuntatakuu, mitä nyt rakennetaan. Ja se erittäin hyvä. Nostetaan siitä hattua. Mutta kun samaan aikaan aloituspaikkoja leikataan sekä ammatilliselta puolelta että ammattikorkeakoulusta, niin eihän tähän viivaalle jää mitään. Tässä on nyt tyypillinen esimerkki siitä, missä oikea käsi ottaa ja vasen käsi antaa, ja siitä ei kovin paljon jää jäljelle. Että siinä mielessä tätä yhteiskuntatakuuta valitettavasti on vähän pohja pois. Juhan kommentti sai aikaan nämä, tai puheenvuoro sai aikaan nämä kommentit. Ole Juha, hyvä. No, mä tein sitten uuden avauksen. mä palaisin siihen oikeastaan, mistä Paavo puhui tästä globaalista näkökulmasta. Eli nämä maailman suuret isot ongelmat, ruoka, vesi, niin jos otetaan se ruoka sieltä esimerkiksi, niin ruoasta tulee pulaa ja ruoan hinta nousee. Niin mun mielestä on aivan käsittämätöntä, että Suomessa ei nyt jos koskaan meidän pitäisi satsata kotimaiseen ruokaan. Ja me tehdään päinvastoin, me ajetaan maataloutta alas. Maatalous on ainoa tulonsaajaryhmä, joka on tänäkin vuonna, jonka tulotaso tipahtaa tänäkin vuonna, melkein 5%. Meillä pitäisi olla nyt aivan erilainen asenne näihin maailman suuriin, isoihin kysymyksiin. Ruoka, vesi, energiassa. Niin kotimaisen bioenergian käyttöönotolla me oikeastaan kaikkein nopeammin tätä vaihtotaseen alijäämäongelmaa, mihin Paavo viittasi. Eli ottamalla kotimaista energiaa käyttöön korvataan tuontiöljyä, tuontisähköä, niin sillä saadaan oikeastua tätä lyhyellä tähtäimellä. 2 kiloa kuivaa puuta korvaa 1 litran öljyä. Se kun me muistettaisiin, että katsotaan tuota metsävarantoja tuolla, kun ajetaan, niin siinä me muututaan silmissä yhtäkkiä öljyvaltuuksia. Joo, tässä kun kilpaillaan kaupunkiminkin asian esille, niin mä voisin tästä nälästä olla jotakin mieltä, mutta Juha erittäin hyvin toi esille tämän nimenomaan kotimaiseen maatalouteen liittyvän huolen. Tämähän ei ole pelkästään globaali asia, vaan tämä on nimenomaan suomalainen asia. Ja suomalaisen maatalouden ja suomalaisen elintarvikkeiden tulevaisuuden ratkaistaan muuten KMS-kaupassa. Ja tämä vähittäiskaupan monopoli on klassinen esimerkki siitä keskittämispolitiikan surkeudesta, mitä meillä Suomessa on tapahtunut. Ja jos minun valitaan puheenjohtajaksi, niin ajan kyllä erittäin voimakkaasti tämän monopolin murtamista kaikilla käsittelyissä, mitä on tehty. Vapisin pohjalla. Nyt on Paavolla. Niin, tässä on hyviä aineksia siihen ohjelmaan, joka minun johdollani rakennetaan. Tässä on 30 asiantuntijaa on tähän työhön. Tervetuloa. Kiitos siitä. Vaikka pystytään paremmin. Tässä oli jo hyviä kommentteja. Nyt on semmoinen tilanne, kuulkaa rakkaat puheenjohtajaehdokkaat. Mulla kävi mielessä ihan sama asia, mitä Paavo sanoi, että jos me valittaisiin teidät kaikki keskustan johtoon, niin tämä kuulostaa siltä, että hyvin menee, mutta menköön. Nyt täytyy vielä kysyä nimenomaan tähän keskustan johtamiseen liittyen. Mä edelleen rohkenen niin kuin kyseenalaistaa sitä, että nämä hienot asiat, mistä te kaikki puhutte, nämä tärkeät, elintärkeät kysymykset nimenomaan, niin kuinka yksi keskusta, vaikka kuinkakin suurena,
voi oikeasti niihin vaikuttaa. Ja siihen oikeastaan liittyy tämän osion viimeinen kysymys, millainen johtaja olisi? Timo Kaunisto. Joo, tietysti. Keskustalle. Joo. Millainen johtaja kyllä. olisi keskustalle? Kyllä, kyllä. Olen jossain sanonut, että keskusta on tilanteessa, jossa ei riitä pelkkä hevosen vaihtaminen, vaan tarvitaan ihan oikeasti myöskin keskustalaisen toimintakulttuurin muutosta. Ja minusta keskustalainen johtaminen vaatii nyt erityisesti joukkuepelaamisen taitoa, kuuntelemisen taitoa ja niiden arvojen esille nostamisen taitoa. Keskusta on vaikea johdettava, meillä on paljon erilaista ajattelua, meillä on erilaisia lähtökohtia, vaan eri osista lähtien ja erilaisista taustoista me lähtien, mutta olisi tärkeää, että me löytäisimme tasapainon ja harmonian sen välillä, mitä me teemme ja huomaisimme, että vihollinen ei ole sisällämme, vaan se on ulkopuolella. Ja voimat pitää keskittää yhteen suuntaan. Mä uskon, että mä olen johtajana semmoinen, joka osaan luoda oikeanlaisen ilmapiirin, jolla lähdetään hakemaan vaalivoittoa. Mä en ole helppo johtaja, sen mä myönnän. Varmasti olen taisteluhakuinen ja herkästi syttymä, mutta iän myötä musta on tullut nöyrempi ja kuuntelevampi. Mutta sisällä asuu kyllä innokas nuori poika. Niin, tämä on vaikea tehtävä, mutta me olemme jo kerran saaneet sen aikaa. 80-luvulla me lähdimme vuosikymmenen alussa keskustan kannatus oli 6-17% ja vuosikymmenen lopulla se oli 25% ja keskusta oli suurin puolue. Ja tässä meitä auttoi se, että oli Harri Holkerin johtama sinipunahallitus, jolle me esitimme voimakkaan opposition vaihtoehdon. Ja sen avulla me vuoden 1988 presidentinvaaleissa voitimme seuraavissa kuntavaaleissa ja sen jälkeen nousimme suurimmaksi eduskuntapuolueeksi. Tämä on mahdollista ja nythän tämä Kataisen sinipuna ja sitivihreä hallitus on samankaltainen ilmiö voimakkaasti vastustamalla tätä nykyhallituksen politiikkaa esittämällä sille paremman vaihtoehdon. Me voimme nousta, mutta se on nyt vaikeampaa kuin 80-luvulla sen takia, että yhteiskunnan rakenne on muuttunut ja perussuomalaiset ovat meille vaarallisempi kilpailija kuin SMP oli aikanaan. Presidentinvaaleissahan meille kävi aika hyvin. Minä voitin Soinin kaikissa vaalipiireissä myös Uudellamaalla, jopa hänen kotikaupungissaan Espoossa. Uskon, että meillä on mahdollisuus seuraavissa eduskuntavaaleissa päihittää sekä perussuomalaiset kokoomus että demarit. Ja nimenomaan sillä, että me voimakkaasti vastustamme tätä nykyhallituksen linjaa ja esitämme sille paremman vaihtoehdon, sen ohjelman, jota ryhdyn puheenjohtajana heti rakentamaan, kun olen tullut valituksi. Ainakin pitäisi tuosta Paavo itsevarmuudesta pieni palanen ottaa siihen johtamiseen. Onhan teillä sitä kovaa. Tuli sen paljon, mutta ihan noin paljon kuitenkaan. Minusta varmastikin vähän tulisi johtaja sellainen, joka on niin kuin tämän sukupolvenkin, oman sukupolvensakin edustaja. Kuunteleva, keskusteleva, asiassa jämäkkä, mutta tarvittaessa myöskin rämäkkä ja räväkkä. Mä haluaisin lähteä kokoamaan joukkuetta, mulla on joukkuepelaamisen tausta ja kyllä se varmasti politiikassakin hyvin olennaisella tavalla näkyy. Sillä tavalla, että ne, jotka on ollut eniten eri mieltä, niin ne mä haluaisin kaikista lähimmäksi. Ja toisaalta mä haluaisin itteeni fiksumpia ihmisiä myöskin siihen lähipiiriin. Tämä on musta semmoinen kaikista isoin kehittämiskohde, että meillä pitää aidosti olla joukkue ja tiimi, joka sparraa ja johon voi luottaa. Ja siihen pitää saada eri tavalla ajattelevia ihmisiä. Lähtisin kasaamaan semmoista ja sillä säännöllistä työskentelyä. Sitten innostava ja aatteellinen, sitä myöskin johtajana olisi. Joukko ja kooteen kuunnelleen ja keskustelleen ja sitten myöskin aatteellisesti varmasti liikaa. Kolme asiaa. Tarvitaan yhtenäisyys, sitten tarvitaan se asia. Se asia, millä asialla me ollaan. Ja sitten me tarvitaan intoa. Ja olen johtajana ollut monta kertaa semmoisessa tilanteessa, että minulle on annettu valmis tiimi. Sen jälkeen lähdetään rakentamaan sitä suuntaa. Mikä on se suunta, mihin ollaan menossa? Ja ihmisistä muuten löytyy valtava voimavara silloin, kun me ollaan yhteisellä asialla ja puhalletaan yhteen. Nämä on niin kuin ne keskeiset elementit johtamisessa.
ja luottamuksen rakentamisesta lähtee se yhtenäisyys. Mä olin eilen illalla virtuaalitupaillassa tuonne Paavon kotiseudulle Peräpohjolaan ja oli muuten mahtava kokemus. Ja mulla on sieltä yksi terveinen nyt meille kaikille. Siellä oli ehdotus, että kuka tahansa meistä tulee puheenjohtajaksi valituksi, niin meistä kolme, ne jotka eivät tule valituksi, astuvat sinne lavalle ja ilmoittavat kaiken tukensa valitulle puheenjohtajalle. Ja mä ilmoitin heti, että omalta osaltani otan tämän haasteen vastaan ja lupasin tämän haasteen tuoda teille muillekin. Saatte omalta osaltani sinne vastaan. Ja otetaan tähän vielä vastaukset. Tuomo. Kyllä, ehdottomasti ollaan tämän takana. Keskustan pitää selvitä tästä voittajana. Mä yhden asian lisään tuohon äskeiseen listaan. Kansanliikkeen johtajat ovat äärimmäisen kärsivällinen. Että välillä tämä on narulla työntämistä tai meidän ihan linjaorganisaatiossa. Eli myös kärsivällisyyttä tarvitaan ja sellainen johtaja ilman muuta. Paavo, jos tapahtuu niin, että sinua ei valitakaan keskustan puheenjohtajaksi, niin oletko rintamassa seisomassa kolme muun kanssa lavalla ja antamassa kaiken tukesi? Totta kai. Timo. No ilman muuta mä luulen, että tässä suhteessa me on otettu opiksemme esimerkiksi Lahden tapahtumista. Nyt on niin, että meillä on täällä, keskustassa on siis, meillä on keskustassa 8 varapuheenjohtajaehdokasta ja heistä lähes kaikki ovat täällä paikalla. Me yritämme jollakin tavalla rytmittää ja ryhmittää heidät tänne eteen ja koska aikataulumme on tällainen, että olemme jo illassa, osa sähköisten tiedotusvälineiden edustajista saa luvan poistua, jos on pakko. Ja tässä vaiheessa kiitämme kaikkia puheenjohtajia.